siinä se alkoi jännittämään, häntä painuttaa se ja vähän käveleen kynsillä sun muuta ja sitten lopulta kuitenkin tuli sinne eteen. Ihan samaahan se ilmeisesti siinä kelkalla aikaisemmin. Nehän on molemmat toimintakyvyn rohkeuden. Kelkkalla pitää huomioon. Kelkalle antoi periksi aika aikaisessa vaiheessa, toki palautui sitten suhteellisen nopeasti siitä. Tosiaan pimeässä huoneessa se nyt näki, että sitä jännitti siellä hirveästi se tila, liikkui siellä pienellä alueella oviaukon lähinnä, hyvin vaikea oli lähteä sitten. Vähän painu säkää alas ja sitten lähdettiin hiippailemalla tulemaan. Se mikä siinä oli hyvä puoli, niin se osoitti siinä, että sitä vähän sitä taisteluhalua, että vaikka kuinka jännitti, niin se kuitenkin kykeni siellä sitten liikkumaan, että se ei jäänyt sinne oviaukkoon pyörimään. Eli toimintakyky, rohkeus on kaikkiaan tuo +1 kohtuullinen. Ehkä pikkusen siellä alarajassa sitä kohtuullista, mutta kohtuullisen se yltää kokonaisuutta ajatellaan tässä. Terävyys, kuinka suhtautuu aggressiivisesti, kun sitä uhaltaan, sillä ei ole sellaista vaihetta, eikä varmaan ole tarpeenkaan. Eli se lähinnä ihmettelee, se on hölmistynyt siitä uhkauksesta ja yrittää painua alas ja heiluttaa häntä ja se kokeilee kaikki muut konstit, muuta voittaa sen aggression käyttöön. Eli semmoista vaihetta siellä ei ole ihmisen uhkaa vastaan. Se mikä siinä on niin hyvä puoli on totta kai se, että se on rehellinen koira, eli toisin sanottuna siihen kestää mennä haputtaa. Se on ystävällinen ennen kuin uhka olla. Se on sen vaihe, mitä se yrittää. No, tässä kaavakkeessa se pannaan, että pieni ilman jäljelle jäävä, mutta sanoa, että siellä ei ole sitä, vaan se on kaavakkeessa kohtaan olla. Ja sitten tulee nyt tuo pieni terävyys, vaikkei sitä siellä näkyy. Puolustushalu, kuinka se puolustaa sinua itseä laumaansa, niin me nähdään pienen verran halua siellä. Eli se ei ole semmoinen, että se siirtyisi heti sinne taakse ja haluaisi pois koko tilanteesta, vaan se yrittää sieltä kertoa, mutta sitten se samalla sanoo, että äiti hoitaa meillä nämä asiat ja siirtyy sinne takajoukkoihin. Eli pienen verran me nähdään sitä puolustushalua siellä, ei mene haluttomaksi. Taisteluhalu, kuinka se nauttii taistelemisesta, leukojen käytöstä, lihasten käytöstä. Oikeastaan erikoiskokkeesta lähtien se näytti, että sitä moottoria taisteluun tässä testissä ei hirveän paljon ole. Se on suht vähäistä, mutta nyt kun me ajatellaan sitä kokonaisuutta, että nyt kuitenkin vähän puolustushalua, vähän kelkkaa vastaan, pimeässä huoneessa tapeltiin sinne, niin se yltää juuri ja juuri. Rimaan hyppii kannattimilla tuohon kohtuulliseen, koska seuraava kohta olisi -1 pieni, ja se on vähän liian vähän. Eli se on niin siellä alarajassa ehdottomasti sitä +2 kohtuullista. Se meni vähän koiralle eduksi. Hermorakenne, heikkohermoisuus, vahvahermoisuus. Se on hieman rauhaton, kuvastaa hirveän hyvin sitä sanamuotona. Eli kiilkuu, haukkumisellakin se ilmoittaa, että vähän mulla hermostuttaa tämä tilanne. Vaatii sinun rauhoittelua enemmän, eli se joudut sitä rauhoittelee, kun itsellä vähän kierrokset jyllää siellä päällä koiralla, niin se kertoo siitä nimenomaan, että ne hermot ei ole mitenkään älyttömän vahvat. Mutta hyvät arjen hermot selviää ihan varmasti arjessa tosi hyvin noilla hermoilla. Temperamentti, mielen vilkkaus, huomiokyvyn nopeus, se on erittäin vilkas. Eli näkee ympärillä asiat, näkee vähän liikaa, niin se pitää havaita kaikki ympärillä ja se ei ala keskittyä yhteen asiaan ihan puhtaasti vaan. Pitää vähän nähdä, että rastaräkki kiviin kävyy, emäntä uhkaa ja mennään vähän niin kuin hajottaa niin sanotusti se mielen vilkkaus sitä, joka tuo painetta sinne hermoille. Eli se on hyvin selvinnyt tuolla vilkkauksella hermoilla. Kovuusmuisti, se on hieman pehmeä. Eli jää miettimään, ei mitenkään kauhean paljon, mutta kuitenkin se jää selkeästi sitä vaivaamaan. Se ei ihan toivu tästä edellisestä, kun uusi jo tulee. Kertoo, että sitä pehmeyttä on vähän enemmän kovuutta. Hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin ja laukaus kokemattoman reaktion. Sehän tarkoittaa tässä sitä, että vaikka se olisi kuullut laukauksia, niin se merkataan kokemattomana, ja tulee selkeät reagoinnit, jotka vähenee. Ja miinuksia me ei saatu mistään ja plussia 140. Hyvät pisteet.